Mutta joo, muistuttelen mun kanavaan. Ja skincare. Joo, muistakaa käydä mun kanavaan. Mun skincare alkaa näin. Tää ei oo mun kanava, mut joo. Mun äidin puolella niin mä tein videon. Moikka! Elikkäs, odottakaa hetki. Nyt se huulikiilto kiinni. Eli nyt me ollaan laitettu tää mun lipstick. Mä siis laitetaan, koska mun kädet ei riittänyt tosiaan siihen. Niin nyt mulla on tahmenen naama. Mut siis mun skincare eihän nyt pääty vain tohon. Mulla on tärkeä asia. Mä oon Kushi ja mä oon, mikä se oli, Axolotti. Ja mun nimi on Mile. Ja mä oon yksisarvinen, tai no tavallaan. Ja nyt mä pyyhin mun naaman. Ja nähdään kohta, kun mä oon pyyhkinyt mun hienon naaman. Ottakaa hetki. Noin. Nyt mä pyyhin mun naaman. Joo. Niin nyt se on pehmeä. Kato, kun sä et reagoi mihin. Mun iho on nyt pylykää. Ai tässä on sun ihmistä. Ei, tää on joku tommonen vanhustava kestä. Ja moikka! Tässä näkyy joku on. Suote! Moikka! Nyt tulee kakka.